Max 3 ja siellä 25. Ei mun mielestä. Mä sitä aina 20. Se on teoraisa. Aktivoisuus. Ja se on ollut näin. Ja toinen kerran täytyy pitää. Se on siellä. Se on tänne. Siellä on puhuta. Mulla on osa laitteita. Otit CCV Stille. Hän on 4.
tässä. Yleensä aina hausi. Yleensä aina hausi. Sisään. Mä sitten menen suoralle ohjelmalle. Siinä ei ole ollenkaan. Eikä ole tuolta. Ei olekaan. Ei näkyy samalla. Tuli. Niin. Kumman touhu pitää tässä minun teestaa sylpymistä vai? Sitä juuri kun tää on sorvihommaa, niin tää on hyvä kuvata sinne niinku, että sä... Tän vois tehdä vähän niinku ammattimaisemminkin, niin saadaan sinne. Miten sä väittää, että meidän mukaan tehdä hyvällä pietietillä? Ja nyt se laskee lisää plussan puolelle. Noin. Näetkö nyt oikeinpäin? Plussaa. Miinusta. Nyt menee plussalla. Täh? Menee plussalla puolella. Plussalle. Niin. 6, 7, 8, 9. Nyt oli äsken oikeinpäin. Nyt se lisää tänne. Nyt menee minussa. Onko lisää? Oliko se äsken mukaan oikeinpäin? No ei. Sehän saa nimenomaan, että jos mennä plussalla, niin vähentiin. Pakko pyörivää sitten. Nyt oli toi oikeinpäin. 18. Ei ole mitään merkitystä kummempaa noilla, kun ne on samassa. Jumalauta. Se oli äsken oikeinpäin vai? Mun mielestä tää pyöri väärään suuntaan ja laski väärään suuntaan. No nyt se ainakin mikä katsotaan täältä. No tämmöisen me voidaan kääntää sitten, jos se pyörii eri suuntaan. Eli jos menee plussaa, nyt on miinus. Menee miinukseen. No tää laskee väärin.
Täällä on miinus, mutta työkalut lisääntyy. Mitäs toiseen suuntaan? No nyt sanotaan niinku, nyt on plussa, Joo. niin täällä vähenee työkalun numero. Valitaan tästä mitään, nyt kiinnostaa, että noita numeroidaan nuo paikat vaan. Ei, me voidaan uudelleen numeroida noin. Sinähän ei mitään merkitystä, mutta onhan se nyt tietysti hyvä, että jos se on... Ei nyt voidaan kääntää lähdöt ristiin. Koska nyt on tässä tilanne se, että se pyörii nyt... Ja nyt se pyörii tämän kuvankin mukaan, että oikeinpäin. Joo. Työkalut menee oikeinpäin. Laskee väästettäin. Mut miksei se... Katsotaan uudestaan. Mitäs siellä on sitten logiikassa sillä kohtaa se... Tuuli. Mikä se oli numero? Mikä? Mitä me etittiin siellä? Se M. Se, mikä se on, että miten on ruvettu editoimaan? 18. 18, joo. Onko se Y18? Joo. Katsotaan nyt vielä, mä muutan nää. 19. Missä siellä määritellään se, että miten se laskee? Se voi olla jossain. Me tehdään silleen, että nyt meillä on nyt muutetaan vaan ne. Eli nyt kun se on plussaa, nyt se pyörii oikeaan suuntaan. Nyt kun se on plussalla, niin tänne toiseen suuntaan toi työkalulaista. Eikö nyt on miinus? Täällä on miinus. Väheneekö siellä? Nyt tuli lisää. Joo. Jos on plussahan saa ajoitettu. Nyt on plussan suunta. Nyt on plussa. Tän mukaan. Joo. Ja nyt se vähenee. Anna se mennä nollaan. Vai meneekö se niinku loppuun asti? Eikö tää menee niinku... Siis Niinku kunnes... kun nyt pysäytään. Meneekö se niinku nollan... Paljon sulla on se lukema nyt? Nyt se on 11, 10, 9. Karvaa on taas mennä... Ei se vetää ympyrää niin kauan annetaan mennä se. Niin, meneekö se niinku 1–16? Ei kun 2–4. Nyt on 2–4. Eli meillä on väärä määräkin siellä. Joo, mutta se on varmaan parametri vielä. Joo. Ja aletaan toistaa tästä tähän, me joudutaan pyörittelemään näitä sitten kun nähdään oikeesti, että se pitää järjestyksen. Mut nyt se laskee työkalut. Mun mielestä mä muutin meinaan tänne työkalunumerot. Joo, mun mielestä vaihdettiin sinne kertaan. Maximum tool number 16. Mistä sen 24 keksii? Hyvä kysymys. Okei. Parametri numero 20, tai parametri, jossa on arvona 24. Tuulinalta varmaan. Se oli nimenomaan toi... Jos se on kerrottu, että 16... Täällä on 2–4 asti tämä taulukko. Jaha. Tästä se varmaan laskee sen. Pitäisikö ne siitä poistaa sitä ylimääräistä? Ei se ole 26. Vai?
Eikö se mene hyppää H? Sitten se hyppää niinku niihin. Niin. Hand tool, niin se on. Joo. Niin joo, kun tää on niinku... Are you sure clear T24? Onks T16 paikkaa? 16. Ei. All tool. Kaikki lähtee pois. En me ollut kaikkia työkaluja. Lieri. Se tarkoittaa, että se vetää sen nollaksi. Niin se ei kerro. Se poistaa vaan työkalutiedot siellä. 16. Noniin, Mistä se sitten oli? setin alla. Missä tahansa kohtaa settiä. Niin, sit se kysyi montako työkalua sulla on käytettävissä. Niin nyt kato- nyt sä kato voit sitä- 16 ja handituulit Joo. erikseen. Sitä juuri. Kyllä työkalupaikkoja voi olla vaan, että jos meillä on Joo. hyllyssä tossa, niin sitten ne voi Niin. muuttua käsityökaluiksi. Niin. Ne voi olla niinku valmiina mitattuna. Ja... No niin, ja nyt jos mä aletaan pyörimään tää, niin nyt me... Nyt mennään 1, 2, 3, nyt mennään 16. Ja nyt se hyppää takas nollaan. Ei se on nolla mennyt. Ykkösen, joo, noin, joo, noin. Joo, no se saatiin nyt. No nyt sit... Saadaan ehkä onnistuneet.
Ei ku. No miten se meni? Ei kun niin. Ensimmäiset törmäilyt. Onko meillä painailmaa siellä? Letku kompuraa. Varmaan otti sen pois sieltä se. Joo. Se on sillä puolella se. Joo, aletaan käynnistämällä tämän rajan kiinni täältä, että saadaan. Aivan. Lähtö, mikä on vähän. Mitä se vuottaa? Noniin. Sitten. Vuotaa täältä. Onks valmi? Ota. Tää vuotaa tuollakin. No tähän vuotaa joka suunnasta. Korjataan myöhemmin. Anna mennä. Heti väärään suuntaan kaikki. Joo. Nyt se pitäisi olla komento päällä se rating. Nyt se vedetään. Eikö se on niin? Mikä meillä oli siihen komento? Se piti olla se M79. 109, se on päällä. Se komentaa sitä eteenpäin. Niin, mutta nyt se... Onko tää ollut logiikkana toistinpäin koko Ei. potti? Mikä se oli ees taas? Tämä, kakkonen. Onko se lähtöpäällä? On todennäköisesti. Ja se M79 pitäisi olla päällä. M79 on. Joo. Ja rele vetää. Kakkonen. Kakkosrele vetää. Ei. Kolmonen. Nyt se on ollut kytkentävirheessä. Niin on. Ja mikä se on? M79. Se on se ees taas. Ei kolmosen eikä kakkosen. Noniin. Ja kakkonen oli varmaan nyt sitten... Se oli katos karanauta, se oli varmaan nyt se väärä. Se piti olla kolmosen. No niin, sitähän minäkin. Joo, nyt on taas karanlukos. Joo. Niin pitäisikin olla. Herkele, sehän tekee. Aika väkivaltaiset liikkeet tuolla. Se on painetta. Vähän liikaa tykkää. Ja se on 4,5 kiloa. Se on 5 Nyt on joku wetting magneto spindle. Meiltä puuttuu se koodista, hei sä et ole laittanut joka paikkaan sitä oikein. Joo. Olis mä tehnyt virheen? Toivottavasti. Mitä mulla oli? Nyt se kierron jälkeen meidän pitäisi lähteä kommentaa sieltä puuttuu varmaan se miinus. Elikkä se on ajelua. Eikä nyt se teki sen pyörityksen ja ajo alas, nyt se pitäisi lähteä karalle. Eikä se teki nyt se ekan kierroksen läpi. Forward. Millä se meni se? Haluat mennä miinus täällä jälkeenpäin.
Heitin makasinet out. Eli missä kohtaa meillä on makasine back, -61. Pocket down, tossa on niinku väärä. Forward of tool. Joo. Kirjoitettu out plus M61. Weightin makasinet spindle. Oliko se ainut? Joo, katsotaan vielä muuta. Sitten on tää lukko, pause. Odotellaan, että saadaan se status. Sitten otetaan makasine. Nyt siellä on se plus M26, 294, täällä on pitäisi olla miinus. Ai vielä oli virhe. Joo. Missä kohtaa? Eikö tää onkin jos sellainen, mikä me... Miinustetaan. Niin. Ja kun down on plussalla, up on miinuksella. Joo. Sekin on väärin. Missä? Makasine back. Ja siihen ottaa miinus M294, eiks niin? Ei. Makasine back. Se on -294. Ei kun se on weight. Me makasine out. Mulla on täällä vaan pelkkä veitti, mulla ei oo sitä makasine backia ollenkaan tuolla komentona. No katsotaan. Ja mulla puuttuu se. Millähän mä nyt terhe tuon lähdön muuten? Out M601. Ja kun nyt meillä on kaikki ihan sekaisin sikisin. Otetaan sieltä se ohjelmalla. Joo. Logiikkaa pakko laittaa lisää, että se paina resettiä, tuolla on piiri. Mä resetoin kato kaikki nuo lähdöt. Joo. Ja se pystyy lisäämään niitä. Niin. Ettei meidän tilanne ole tää, että meillä on niinku... Joku lähtö vetää sieltä. Niin. Niin. Mutta katsotaan vielä uudestaan. Koska alas me lähdetään plussalla takaisin miinuksella. Niin. Ja down. Pocket down, niin out plus M404. Miinus M404. Pocket down plussaa. Me puuttuu vielä miinus. Makasine up. Mitä? Tää puuttuu vielä sekin. Muuta tää upiksi. Sen pocket up. Parit korjaukset. Josta voisi tietysti vähän himmata tuolta ruuvista noita lähtöjä. Mikäs meillä oli? Meillä oli ylös alas. Ei tarvinnut sitä, mutta toi Ees taas on pikkusen raju. vieläkö vartaa? En mä tiedä vielä, kun saadaan... Nyt se pitäisi olla täällä. On. Joo. Sitten. Otas vähän.
täytyy vähän paremmin laittaa se laatikko siihen. Joo. Sitten vaan vaihtuu. Tuo pitää ihmetellä, miksi ei ole väärää. Onko se vaihtanut suuntaan kertaakaan? Onko meitä on logiikka vaan väärinpäin tuolla? Sitten mäkin mietin, että täytyy kokeilla. No. Rating Tool Pocket Down. Mistä tulee? Mulla on tuolla paineessa. Ei pysyttää. Kymppi on, he mene pois päältä. Ei Pocket Down tässä kohtaa on väärin. Miksi se ei? Katsotaan mitä se tekee nyt. Joo, veti alas. Minkä veti alas? Tuon työkalun vapautta. Mutta se on tämänkin eteen. Meneekö rehettipittiä tuolla? Se on ilo. Mutta jos paljosta kiinni. Miksi M10 ei suostu vapautumaan samalla tavalla kuin muu? No mikä tuo eka komento siellä oli? Ajaaks nyt joku muu softa sitä kato? Ei pitäisi. Se on sellainen komento, mikä olisi niinku yhdistelmä. Niin, kato nyt se aukas kaara. Nyt jo. Nyt aukas kaara. Miksi M10 on päällä? Ja sen komentaa päällä. Tää mä veikkaan, että joku muu ajaa sitä kuin tää meidän ohjelma. Niin. Kun se on nimenomaan tehty tuota varten tuo kyseinen M10. M10 door open. Mikä? Tää lukee niinku, tää on niinku markkeripaikka. Niin? Door open.
Mikä meidän Y-numero sille oli? Y10. M10, Y10. Ei tätä tälleen voi käyttää. M49 komentaa sen päälle. Ei me voida tota käyttää. Mut sehän on nimenomaan Sitä käytetään varmaan jossain muuallakin. Spindle Jack Close Tool, M10. Juu, mutta se käytetään näköjään muuallakin. No nyt otetaan muuta pois. Eikä sitä pysty täältä parametreistakaan näköjään, ei täällä ole 10. Eikö mikä se M10, se oli se joo. Niin, Y10, M10. Ei täältä ei ohjata täältä. Mihinkäs me vaihdetaan se? Mikä se M8 oli? Coolant. Tai M73. Täällä on joku M10-setti. 19. Joo, ei me tota käytetä. Se on Y10. Y10, toi. Toi meitä kiinnostaa. Se M10 pyörii kuin Y10. Y10 jos lähtee. M10 Y10 on se ne lähtee. M49 komentaa sitä. Ja se on 5.3 tuolla. Niin. M49 irrota. Sielläkö mä ajetaan sitä vai? Ohjelmassa. Sitten se tossa on katsossa plus 4 M49 on se release tool. Meillä on väärät tuolla alhaalla. Eli M49 mä ajetaan sitä. Niin alt. Joo. Niin alt miinus. Missä meillä on nyt, onks täällä 49. lock tool? Niin tuolla. Se on miinus M10. M49. Se on muuallakin kuin M10 sitten. Näin. Onkohan nyt? Jos nyt Mikä ne sitten aiheutti sen, että se Y10 veti aikaisemmin? Se, mutta joku setti jättää sen päälle, meillä on rehdotuspittiä. Saatko helposti? No nyt me saadaan olla, kun me rehetoidaan, sitten tehdään työkalun vaihto, ettei me jätetä päälle sitä. Mutta sitten me laitetaan kaikki siihen rehettipittiin, että se sitten oikeesti. Ja ollaanko me M10 kato laitettu miinuksella nyt? Me on laitettu miinus, että joku asettaa sen päälle. Alt plus M49. Alt miinus M49. Joo. No joo, se on nyt oikein, mutta lähinnä se, että laitettiin nyt miinus M10 sinne ohjaukselle. Ja onko meidän markkeri 10 nyt koko aika pois päältä? Mutta otetaan toi, jos se on siellä hyvä. Ei mitään, unohda. Älä. Kato, kun siellä on nyt se markkeri, logiikan markkeri M10, niin me ollaan nyt laitettu sinne se miinusarvo sille. Jolloin me ollaan pakotettu se pois päältä.
Ja mitä se M10 ohjaa siellä logiikassa. Ja niin joku muu asettaa sen päälle siellä. Niin. Ja nyt se lähti niinku pois päältä. Kato, se on heti päällä siellä. Katsotaan nyt tämän jälkeen, kun me saadaan kerran ajettua sen. Auki. Nyt on auki. Joo. Alas, ylös, ukitaan ja pois. Ja nyt jää Vähän liian nopeasti ehkä tulee pois sieltä. No siinä voi olla viivettä, mutta Sinä laitettiin se viive kyllä, mutta se oli vaan puoli minuuttia. puoli sekuntia. Ja puoli sekuntia niin. Se laittaa sinne ihan pitemmäskin aikaa. Nyt lähdetään taas. Siellä on vaan nyt väärinpäin muka toi. Joo. Laskeeko nyt ylös vai? Ylöspäin, joo. Niin tää kun ei pyöri toiseen. Sen takia se tuntuu meistä siltä, että se menee jotenkin napsusti. Hei, se toimii. Joo.